Kiitos ja tervetuloa minunkin puolestani. Kyse on siis siitä, että muutospuolue on tehnyt lakialoitteen, että pitäisi järjestää kansanäänestys, kysyä kansalta, tuleeko Suomen erota Euroopan unionin jäsenyydestä, kyllä vai ei. Tämä kansanäänestyshän on sukua sille kansanäänestykselle, joka pidettiin 90-luvulla samasta aiheesta. Tällä kertaa lakialoitteen on muutoksen kansanedustajan lisäksi allekirjoittanut yhteensä 9 kansanedustajaa 3 eri eduskuntaryhmästä. Mielenkiintoista on myös se, että ketkä eivät ole allekirjoittaneet. Vihreät sanovat kannattavansa suoraa demokratiaa. Allekirjoitusta ei näy. Sosiaalidemokraateilla on suora demokratia ollut mukana puolueohjelmissa Forssan julistuksesta 1903 lähtien. Sosiaalidemokraatit eivät ole historiansa aikana tehneet ensimmäistäkään suoraan demokratiaan liittyvää lakialoitetta, eivät allekirjoittaneet tätäkään. Muutos on eduskuntaryhmänsä lyhyen historian ajan vajaan puolen vuoden aikana tehnyt 2 suoraan demokratiaan liittyvää lakialoitetta. No, ensimmäinen, tai okei, aiemmin Suomessa tosiaan kansanäänestyksiä on pidetty 2 kertaa. Ensimmäinen oli kieltolakikansanäänestys vuonna 1931. Ja silloin kieltolain kumoamista kannatti 70% äänestäneistä. Äänestysaktiivisuus ei ollut kovin kummoinen, mutta tulos oli kuitenkin ihan selvä. Ja uskoisin, että jos sama kieltolakikansanäänestys pidettäisiin uudestaan huomenna, niin tulos olisi suunnilleen sama tai vieläkin selvemmät numerot. EU-kansanäänestys vuonna 1994 oli huomattavasti niukempi. Prosentit näkyvät tuossa. Äänestysaktiivisuus oli ihan kiitettävä eduskuntavaalien normitasoa. Kansanäänestys jakoi kansaa hyvin voimakkaasti. Siinä oli tavallaan niin kuin selkeästi nähtävissä niin kuin maalais-Suomi ja City-Suomi. City-Suomi halusi Eurooppaan, maalais-Suomi oli epävarmempi. No, miten kävisi, jos vastaava kansanäänestys pidettäisiin tänään? En tiedä. Sen järjestämistä ei oikein kukaan uskalla tuolla ottaa edes puheeksi. Politiikan valtavirrassa se on vähän sellainen tabu. Tietysti ensimmäinen vastaväite tällaiselle kansanäänestykselle on aina se, että johan sitä kerran äänestettiin, mitä sitä nyt uudestaan. Se on tietysti ihan totta. Ja tuolloin vuonna 1994 äänestystulos oli se, mikä se oli. Ja sen mukaan toimittiin. Mutta suoraan demokratiaan kuuluu se, että kun tilanteet muuttuvat, samasta asiasta voidaan pitää uusia kansanäänestyksiä. Vuoden 1994 kansanäänestystä on kritisoitu siitä, että sitä ennen kansa ei saanut tasapuolisesti tietoa eri vaihtoehdoista. Monet toimittajat ja mediatalot ovat myöntäneet jälkikäteen, että valtamedialla oli selvästi puolueellinen linja. Kaikki sitoutuvat kannattamaan Euroopan unionia ja kertomaan ennen kansanäänestystä vain hyviä asioita EU:sta tai EY:stä, Euroopan yhteisöstä, mikä se oli silloin vielä. Kaikki muistavat, jotka ovat eläneet siihen aikaan, ne mainokset, mitä tuli kotiin ja mitä oli lehdessä, missä luvattiin 10 hyvää ja 12 kaunista. Mun muistaakseni siellä luvattiin halpaa ruokaa, ilmasta viinaa ja uusi mersu joka jätkälle. Ei ole kuitenkaan näkynyt, nämä lupaukset ei ole juurikaan toteutuneet. Suurena erona oli myös se, että vuonna 1994 ei ollut vielä internettiä siinä muodossa kuin nykyään, eli tällaisen täysin vaihtoehtoisen puolueettoman vaihtoehtomedian
puute varmasti vaikutti äänestyksen lopputulokseen. Valtamedia jyräsi aika pahasti. Ja tietysti pitää ottaa huomioon, että vuonna 1994 Neuvostoliitto oli juuri vastikään sortunut. Monet suomalaiset varmasti äänestivät Euroopan puolesta saadakseen jonkunlaista turvaa Venäjää vastaan, ja se on hyvin ymmärrettävää siinä tilanteessa. Sitten voidaan miettiä, että onko EU tuonut meille turvaa Venäjää vastaan, vai onko EU esimerkiksi juuri tällä hetkellä sellainen valtatekijä, joka ajaa meitä ristiriitaan ja vaikeuksiin Venäjän kanssa. No, joka tapauksessa suoraa demokratiaa ajavan puolueen puheenjohtaja taisi aika naurettavaa yrittää mitätöidä tätä vuonna 1994 ilmaistua kansantahtoa. Se oli tosiaan kansantahto silloin. Sillä mentiin. Mutta kuten sanoin, suoraan demokratiaan kuuluu, että kun tilanteet muuttuvat, voidaan pitää uusia kansanäänestyksiä. Ja se Euroopan unioni, missä me olemme nyt, on todella erilainen kuin se, mihin Suomi liittyi vuonna 1995. Silloin EU:ssa oli 12 jäsenvaltiota, jotka näkyvät vaaleanharmaalla tuossa kuvassa. Ne ovat leimallisesti kaikki Länsi-Euroopan maita, kaikki jäsenmaat suunnilleen, ehkä nyt Kreikkaa lukuun ottamatta, olivat suunnilleen samalla taloudellisella ja yhteiskunnallisella kehitystasolla. Ja samaan aikaan Suomen kanssa jäsenyydestä neuvottelivat muut Pohjoismaat ja Itävalta. Norja ei sitten päättänyt liittyä, mutta tilanne oli joka tapauksessa se, että Suomi neuvotteli muiden Pohjoismaiden kanssa Länsi-Eurooppaan liittymisestä. Millainen sitten EU on nyt? Huomattavasti laajempi. 28 jäsenvaltiota, uusia jäsenvaltioita tai neuvotteluja on käynnissä Turkin, Montenegron, Serbian, Makedonian kanssa. Eli noita Balkanin pikkuvaltioita, jotka ovat taloudellisesti kehitysmaan tasolla, joita riivaa korruptio, rikollisuus, mustalaiskerjäläislaumat. En usko, että sieltä on EUlle tulossa tai Suomelle mitään hyvää odotettavissa. Turkin EU-jäsenyys olisi vielä kauhistuttavampi näkymä. Tietysti siinä vaiheessa voitaisiin puolustautua sillä, mitä aina puhutaan EUn hyväksi puoleksi, että ei tarvitse vaihtaa rahaa, kun menee ulkomaille. Niin se olisi tosi kätevää, kun menee aurinkolomalle Turkkiin, ei tarvitse vaihtaa rahaa enää. Niin kyllähän sen takia, sitä paitsi pizzanpaisteista, meillä ei tulisi ikinä enää pulaa. No, on muitakin uhkakuvia. Liittovaltio. Monet sanovat, että EU on nyt jo liittovaltio. Velkaunioni. Yhä suurempi osa muiden maiden veloista tulee Suomen maksettavaksi. Taakanjako maahanmuutossa, eli EU pyrkii näitä Välimeren rannikolle rantautuvia laittomia siirtolaisia jakamaan tasan tai tunkemaan niitä sinne, missä on vielä tilaa, eli esimerkiksi Suomeen kymmeniä tuhansia. Sitten muita uhkia on TTIP, eli tämä EU:n ja USA:n välinen kauppasopimus. Siitäkään ei ole mediassa juuri uutisoitu, siitä ei tulla kansalta kysymään yhtään mitään, mutta se muuttaa suomalaisten ja etenkin suomalaisten yritysten elämää aika lailla, eikä aina positiiviseen suuntaan. Se tuo myös tällaisia uhkia, että suuret ylikansalliset yritykset voisivat haastaa Suomen valtion oikeuteen niin sanotusta investointiriskeistä. Eli jos jotain, vaikkapa nyt kaivoslupaa ei myönnetäkään, koska katsotaan, että joku kaivos saastuttaa liikaa, ylikansallinen yritys voisi vaatia miljardien korvauksia menetetyistä tuloista Suomen valtiolta. Suomen EU:hun liittymisen jälkeen on muuttunut todella paljon. 13 uutta jäsenmaata, kuten tuossa lukee, ne ovat pääasiassa Itä-Euroopan maita ja kaikki oikeastaan poikkeuksetta ovat nettosaajia, eli ne saavat EU:lta enemmän rahaa kuin maksavat sinne ja tulevat olemaan nettosaajia pitkään.
Suurena muutoksena on ollut tietysti yhteisvaluutta euro. Siihen liittymisestä ei kansalta kysytty mitään. Ja en usko, että silloin kun vuoden 1994 kansanäänestys pidettiin, että ihmiset tajusivat, että siinä samassa kysyttiin myös, että otetaanko euro käyttöön. Sitä ei mitenkään tuotu selvästi esille, että euro tulee olemaan ainoa vaihtoehto ja sinne mennään suoraan raidetta. En usko, että ihmiset tajusivat sitä. On tullut lukemattomia Suomelle haitallisia tai sitten pelkästään hyödyttömiä tai typeriä direktiivejä. Olemme saaneet halpatyövoiman vapaan liikkuvuuden. No se olisi hyvin pieni ongelma, jos se rajoittuisi siihen, että tulee halpatyövoimaa. Mutta kun meillä on myös kerjäläisten, huijareiden, murtovarkaiden vapaa liikkuvuus. Ja meillä on EU:n sisällä turvapaikkashoppailijoiden vapaa liikkuvuus. He voivat vapaasti valita sen maan, missä on parhaat edut, eniten ilmaista rahaa, jäädä sinne, eikä ole pelkoa, että palautettaisiin mihinkään, koska esimerkiksi Kreikkaan ei voi kuulemma palauttaa ketään, koska ihmisoikeudet ja näin poispäin. Ja sitten on tietysti tullut kriisimaiden tukipaketit, erilaiset vakausmekanismit, joissa annetaan takuita muiden maiden veloista. Kaikki tämä on sellaisia asioita, joista ei ole kansalta kysytty yhtään mitään. Ja vastaavia on tulossa lisää, vaikka kuinka paljon, niin kauan kunnes me vihellämme pelin poikki. Jos katsotaan Suomen nettomaksuosuutta EU:lle, eli mitä tämä ihan käytännössä meille maksaa, niin liittymisen aikaan parina ensimmäisenä vuotena se on tuosta plus miinus nollaa ja hyvin pieniä lukemia. Nyt sitten 2010-luvulle tultaessa Suomen nettomaksuosuus on pompahtanut tuonne 650 miljoonaan ja seuraavien 6 vuoden aikana sen arvioidaan olevan tuommoinen 600 miljoonaa euroa vuodessa, eli se jää tolle tasolle. Peter, haluaisitko sanoa tämän? Siitä puuttuu tunnin osuus ja se on vähintään 2,5, se on 2,5 ja 400 miljoonan väliin, että tämä menee lähelle miljardia tällä hetkellä. Okei, eli tullimaksujen osuuden huomioon ottaen lähemmäs miljardia. Nämä on, riippuu laskutavoista, tämä on se virallinen, mikä valtiovarainministeriön sivulla esitetään ja näin poispäin, mutta totta kai sitä yritetään hämärtää ja hämmentää kaikin tavoin. Ne ei ole koskaan ottanut huomioon nimenomaan se tullinosuutta, joka on netto kokonaisuudessa. Ja toinen mielenkiintoinen on Suomen bruttomaksuosuuden kehittyminen. Eli se, kuinka paljon Suomi maksaa rahaa EUlle yhteensä, sieltä sitten osa saadaan takaisin, jolloin muodostuu tuo nettomaksuosuus. Mutta se, kuinka paljon Suomi maksaa EUlle liittymisvaiheessa vuonna 1995, se oli alle miljardi euroa. Nyt se on yli 2 miljardia euroa. Eli yhä enemmän rahaa kierrätetään EUn kautta. Ja tämä tarkoittaa sitä, että mitä enemmän rahaa kiertää EUn kautta, sitä useammat ihmiset Suomessa ovat taloudellisesti riippuvaisia siitä, että Suomi pysyy EU:ssa. Ja tämä on tietysti ihan tarkoituksenmukaista, että yritetään rahoja kierrättämällä tehdä suomalaista riippuvaisia EU-jäsenyydestä. Jos meillä on esimerkiksi joku sikatilallinen, joka investoi 5 miljoonaa uuteen sikalaan, ja ne kannattavuuslaskelmat on laskettu sen mukaan, että hän tietää, miten paljon EU on luvannut maksaa tuotettua sikakiloa kohti tukiaisia seuraavan 10 vuoden ajan, niin on aivan varma, että tämä viljelijä ei halua erota EU:sta, koska hän on tehnyt valtavat investoinnit luottaen siihen, että EU pysyy pystyssä. Se on täysin ymmärrettävää. Ja EU pyrkii luomaan yhä enemmän tällaisia taloudellisia sidoksia, jotta sieltä kansat eivät pystyisi lähtemään. Nyt on minun mielestäni viimeisiä hetkiä, jos aiomme erota demokraattisesti ja rauhanomaisesti EU:sta. Joten toivon, että tällainen kansanäänestys saadaan aikaiseksi.
tietysti voi olla, että kansanäänestyksen tulos on se, että monipuolisen keskustelun jälkeen ja asiaa mietittyään suomalaisten valtaosa haluaakin olla EU:ssa. Siksi minun mielestäni jopa federalistien olisi turvallista kannattaa tällaista kansanäänestystä, koska jos he ovat ihan varmoja siitä, että suomalaisten valtaosa viihtyy EU-paratiisissa, niin miksi he eivät halua todistaa sitä murskavoittonumeroilla kansanäänestyksessä? Jos suomalaisten tahto on se, niin minä kyllä pystyn elämään sen asian kanssa, sillä sitten mennään. No, joka tapauksessa tällainen lakialoite on tehty. Tämän tueksi on aloitettu kansalaisaloitekeräys, jossa kerätään 50 000 nimeä kansalaisaloitteeseen, joka koskee myös tätä kansanäänestyksen järjestämistä. Kansalaisaloitekeräys on puolueista riippumaton projekti, vaikka Kristiina meidän eurovaaliehdokkaamme onkin, niin tämän kansalaisaloitteen alullepanijat ovat yksityishenkilöitä, eivät edusta mitään puolueita. Ja seuraavaksi minulla onkin ilo toivottaa Kristiina Kalliojärvi tervetulleeksi puhumaan ja kertomaan meille, että miten tätä kansalaisaloitetta on tarkoitus kerätä ja millä aikataululla ja mistä syystä ja millä porukalla ja näin poispäin. Kristiina, ole hyvä.